12 sekuntia maailmanennätyksessä. No niin, ja nyt mennään sitten viralliseen kilpailuun. Kello on 12.34. Ja joukkuekilpailu, Setorin kampikäynnistys. Ja ensimmäisenä astuu sinne Haapaveden joukkue. Ja saanko esitellä koko joukkueen? Haapavesi tuohon viivan taakse. Upea sakki. Aloittajana on Seppo Häkä-Häkkilä, Oulaisten lahja Haapavedelle, monipuolisuus konemies. Ja sitten kakkososuuden Kauko, ikinuori Nikula. Ei ole muuten vasta kuin 6-5. Ja tosiaan Kaukolahan on tuo Väätäisen Juha viime kesän jälkeen tullut juoksuvalmentajaksi. Ja mentaalivalmentajana on joku Turun poika, oliko se Tammisen Juhani. Ja Kaukohan on käynyt siellä leirilläkin ja harjoitellut. Ja sitten ankkurina maailmanennätysmies Martti Nikula. Ja nyt valmista viestin kakkos- ja kolmososuuden viet valmiina ja kampea ei saa pudottaa. Me käymme sitten ekakierroksen jälkeen myöskin toisen kierroksen ja se parempi aika otetaan tuloksiin ja voittajajoukkueelle sitten Tapio Mäenpään suunnittelema kultainen kampi. Onko valmista tuomaristo? Seppo Häkkilä aloittaa. Haapaveden joukkue. Valmis. Paikoillenne valmiit. Hit. Ja siitä lähtee aika juoksee ja Seppokin juoksee ja osuu, saa sinne. Ja lähtee käyntiin ja sitten kampi vaihtuu, Kake saa seuraavana, vaihtaa tuossa asentoa, Kake lähti ja tuossa juuri näin oikein ja hyvin lähtee ja kyllä taitaa mennä jo heti alle ja nyt on maailmanennätysmies vauhdissa ja katsokaapa te nyt vähän takelteli Martti, mutta on se onneksi toinen kierroskin ja muistakaa aina se puolipuristin nostaa ja nyt saadaan ensimmäinen aika. Ja siinä oli puristus päällä, mutta ja ensimmäinen aika on täällä, 33:12. Se on Haapavesi johtaa ylivoimaisesti tätä joukkuekisaa. Ja nyt pojat siellä tuomarit tarkkana, että aina se puoli puristii sitten ylös. Tässä on... Joo, mutta uusinta yritys tulee. Ja sitten tulee seuraavana suoritusvuoroon Setorveljet Vieska. Ja nämä salskeat miehet astuvat esiin. Ykkösosuuden aloittaa Kimmo Viitala, Ylivieskan monipuolisuus konemies. Enkä mainitse siitä Hilmannista nyt tänään yhtään mitään. Se on vuosimallia 59 ja meni museokatsastuksesta läpi hyvin. Mutta ei puhuta Kimmo siitä enää. Kimmollahan on muuten sitten tuolla se V8-verkukin, mutta ei puhuta siitäkään täällä. Kakkososuus on sitten Hannu Niemi, kokenut veivaaja, hankkijanpaita päällä. Myitkö rehuja vai kaalia? Kaalia myynti, sitä minä vähän ajattelin. Ja ankkurina kansainvälisen kampikäynnistysliiton puheenjohtaja, itse Mr. Raimo Takkunen. Pyyhkäsen nyt vähän sitä, vaikka kuin kampaa, niin se on aina Takkunen tämä mies ollut jo iät ja ajat. Mutta ei se välitä siitä. Se on huono karva. Ja nyt kaikki valmiina. Kärkiaika on tällä hetkellä 33:12. Kimmo Viitala, Setorveljet yli Vieska. Onko tuomarit valmiit? Tiina, paikoillenne. Valmiit, hep, ja siitä lähtee. Ja Kimmolla on ketterää juoksu, niin kuin pikkupojat teputtaa Niemelänkylässä aikoinaan. Ja hyvin lähtee, ja kampi vaihtaa, ja Hannu saa siitä, ja järjestys on hyvä. Ja sitten muistakaa, se puolipuristin nostaa ylös, ja Hannu vähän siellä takeltelee, mutta kyllä nyt, joo, lähtee se käyntiin. Ja Raimon näyte nyt. Ja Raimo on keskittynyt ja juoksee niskakyyryssä, tukka hulmuten, ei takussa ollenkaan. Ja on se käynnissä. Ja meneekö alle 30 sekunnin? Ei mennyt vielä alle 30, mutta hyvä aika, kärkiaika. 31:88. Setorveljet Vieska johtaa. Haapavesi toisena, 33:12. Juomaa menee Raimo. Ja sitten estraadille
Raahen seudun setoristit. Olkaapa hyvä. Saanko esitellä, arvoisa yleisö? Aloittajana on... Sun pitää muuten tulla tuohon. Joo. Uruguayn poika Archie Mäenpää. Leivasi eilen muuten alle 9 sekunnin. Nämä on vähän niin kuin ennakkosuosikkeja. Ja kakkososuuden sitten Matti Laurila. Ja hänellä on ansioita. On Kemijärvellä voittanut veivauskisan. Tänä keväänä voitti Kurikassa setorien kiihdytyskisan. Ja järjestää koko perheen setortapahtuman Raahessa siellä Raviradan tuntumassa 10.8. Termen menoa sitten sinne. Ja ankkurina Kopsan mies, jos oikein katon, Saku Keränen, entinen maailmanennätysmies. Se on hieno titteli tuo, entinen maailmanennätysmies. Kyllä tuntuu jotenkin pahalta. Onko tuomarit valmiina? Ja Tiinahan on aina valmiina ja Tarjakin on valmiina. Oliko se Tarja? Oot sä koko ikäsi ollut Tarja? No niin on. Ja valmiina. Hyvä. Näkeekö Uruguayn mies, missä on seto? Siellä nähdään viheriä näkyy. Justiinsa, joo. Kaikki on valmiina ja yleisöäkin on ihan mukavasti tullut paikalle. Taitaa olla muuten ennätys yleisö tässä joukkuekisassa, vaan mitä Raimo sanoo? Kaikki valmista paikoillenne, valmiit, hep! Ja kyllä Uruguayn mies on pelannut futista, niin juoksu sujuu ja osuu hyvin kohdalle ja kahdella käjellä otti siinä omat. Ei lähteni, voi onneton, että ei vaan vain kyllä. Kyllä se siitä. Ei kannata. Tämä on joukkuekisa ja toinenkin kierros vielä, joten Matti näyttää mallia. Se 36-18. Ja nyt sitten se toinen kierros. Haapaveden joukkue esiin. Ja nyt semmonen taktiikka palaveri viimeinen. Teidän kannattaa... Joo, Martti näyttää. Juuri näin. Juuri oikea suunta, joo. Onko tuomarit siellä valmiina? Kaikki on valmista ja Seppo Häkkilä aloittaa. Valmis paikoillenne, valmiit. Hep! Ja hyvin starttaa ja Seppo tulee ja nyt menee kohdalle ja nyt tulee hyvä tulos ja Kauko pääsee sitten ja Kaukolla on vauhtia, toivottavasti pysyy pystyssä. Kyllä on Väätäisen Juha opit menneet kohdalle ja hienosti käy ja nyt on ankkuri, maailmanennätysmies Martti Nikula on vauhdissa. Ja syntyykö uusi maailmanennätys alle 30 sekunnin? Epäilen, loistava suoritus ja alle mennään. Ja uusi maailmanennätys 27.07. Haapavesi on kiinni nyt tuossa kultaisessa kammessa hyvin vahvasti. Eikös ollut muuten yleisö tasapainoinen suoritus? Ja nyt sitten setorveljet toinen päästä kammesta, että kaikki on kohdallaan. Te olette nyt haastajana, nimittäin Haapavesi johtaa. Pappa tuonne ylös se tulos. 27.07. Se meni alle 30 sekunnin. Se on muuten huikea tulos. Onko tuomarit kaikki valmiina siellä? Erkki, ootko hereillä vielä? Hyvä. Se kannattaa olla tämmöisissä suurissa kisoissa hereillä. Kaikki on valmiina. Setorveljet Vieska ja Kimmo Viitala. Valmis. Paikoillenne. Valmiit. Hep! Ja nyt lähti Kimmo sillä vauhdilla, että täältä pesee ja tarvittaessa veivaa. Ja riskiä on miehellä ja hyvin lähti. Väliajoissa ihan kärkiä, jos Hannulta onnistuu nyt pientä jännitystä ilmassa, hyvin menee Hannullakin, ottaa rauhallisemmin tuon ja näyttää onnistuvan. Nyt tulee tiukka kisa ja Raimolla on suuret paineet, puhaltaa mies siellä, suuret on paineet, mutta ai ja voimalla lähtee ja nyt tulee kyllä tiukkaa. Loistava aika. 29.65. Hieno, meni alle 30 sekunnin, mutta Haapavesi on kiinni tuossa kultaisessa kammessa, mutta lavalle astuvat nyt sitten Raahen seudun setorista.
pystyyn. No niin, ja, joo niin, pojat tsemppaa toisiaan. Ja, hei, teillä on nyt mahdollisuus pestä koko porukka ja tarvittaessa lingotakki se, kun malttia riittää. Ja tuolla katsokaapa tuota kultaista kampea, se on muuten hieno, ainutlaatuinen palkinto koko maailmassa. Onko kaikki valmiina, Erkki? Ja Tiina on herkkä sormisena niin kuin aina ennenkin. Ja sitten Uruguayn poika. Kuopii, ja nyt kuopii jo kainalokuoppiakin ja kaikki on valmista. Valmis paikoillenne, valmiit. Hip! Hyvä on startti. Ottaa vähän rauhallisemmin, että osuu tuonne nuin. Ja nyt näyttää hyvältä. Nyt näyttää. On se käynnissä. Ei kannata jäädä. Nyt on hyvää. Nyt on. Ja Matti, maailmanmestari myöskin. Niin nyt tulee tiukkaakin. Nyt tulee tiukka kysää. Yleisö mukaan aplodeeraamaan ja kannustamaan. Raahen seudun seturisti pitää nyt Haapaveden ahtaalle. Satu syöksyy maaliin. Ja nyt on jännittävää. Nyt se pyörtyy, Tiina, mutta katsotaan aika. Aika alkaa kakkosella. Se on 27:03. Raahen seudun setoristit vievät tuon huikean suorituksen. Nyt Tiina, ota sinä se. Ja pyytäisin tänne myöskin Tapio Mäenpäätä luovuttamaan tuo kultainen kampi. Tapio Mäenpää esiin. Tiinan kanssa luovutatta. Ja me luetaan Tarjan kanssa täältä tuloksen. Jaksa, voit sanoa. Niin mene sinne lava eteen, kierrä sieltä oikein. No niin, sä annat siitä, niin juuri. Ja voittajajoukkue, seremonii protokolär, Raahen seudun setoristit ovat vieneet virallisen ensimmäisen kampikäynnistysjoukkuekilpailun kultaisen kammen vuodeksi haltuunsa. Joukkueessa veivasivat uruguaymies Archie Mäenpää, Matti Laurila, Saku Korhonen. Keräänen. Keräänen, niinpä tietysti, niinhän minä sanoinkin. Ja sitten palkinnon luovuttavat, tämän palkinnon suunnittelija ja tekijä, Tapio Mäenpää ja hänen tyttärensä Tiina Mäenpää. Olkaa hyvä, ja Matti ottaa varmaan vastaan. Ja aplodit yleisöltä. Ja onnittelut meiltä kaikilta. Ja Haapavetisille jäi nyt... Ostapa Matti, niin, totta kai. Mutta ei sanota suurelle yleisölle sitä. Kyllä siinä nyt kuitenkin Mäenpään perhekin jotakin sai, nimittäin Ari taitaa kuulua. Onko se Tapio Ari sulle tuttu? Niin? Jonkin verran. Ja Haapavesi ajalla 27:07, eli 400 erotti Haapaveden kultaista kammesta. Ja hyvänä kolmosena setkaveljet Vieska 29:65. Kiitoksia yleisö mielenkiinnosta, ja ohjelma jatkuu.